Tervetuloa Danielin joulukalenteriluukun pariin taas. Monella ihmisellä minä olen huomannut, että on se niin kuin ajatus, että jouluna pakko antaa tavaralahjoja. Minusta se on ihan ok ajatus, mutta minun mielestä voisi antaa myös jotakin syötävää. Joten mä kerron teille nyt, mitä te tarvitsette suklaakonfehteja varten. Mitä voi antaa vaikka kaverille tai mummolle tai ukille tai vaikka koiralle. Älkää antako koiralle. Suklaakonfehteja varten sinä tarvitset. Pieniä muffinsivuokia. Suklaata. Ja karkkimurskaa, mitä laittaa sinne konvehteihin. Ihan ensimmäiseksi sun täytyy sulattaa sun suklaa vesihauteessa. Sitten kun suklaa on sulanut, niin sinä voit lisätä sinne sekaan karkkimurskat. Sitten kun suklaakarkkisekoitus on valmis, kaada se noihin pieni muffinivuokiin, jonka jälkeen laita muffinivuot jääkaappiin pariksi tuntia. No niin, pari tuntia on kulunut ja tässä on lopputulos. Suklaakonvehti. Ja nää voi sitten laittaa johonkin pussiin. Ja sitten lähettää vaikka kaverille joululahjaksi. Yeah.